sivusta ja takaa, ja siinä ei voin oikein itse mitään tehdä, jos joku tulee kylkeen, ja siinä tuli autoon sitten vaurioita auton takaosaan, niin diffuusori, niin sen takia oli vähän vaikeampi loppukisa, mutta ei noille tommosille maha mitään. Only 1 week to Miami. What can be done over 1 week? What are your expectations after what happened here? No, ei tietenkään viikossa nyt eri kauheasti tekee ennen Miamia, mutta erityyppinen rata taas. Että on parempi vauhti siellä, että saadaan niin puhdas viikonloppu, eikä säätöä ja kalkierroksilla, niin katsotaan. Näin, epäonnea oli startissa. Bottas tosiaan sanoi, että itse startti oli hyvä, mutta sitten tuo epäonninen törmäys, joka tässäkin tulee, niin sai aikaa vaurioita diffuusoriin, ja